sun lasten lapsen? Katso, no lähdetäänkö nyt tota saman tien? Joo, heti. Eli pannaanko nyt pyrypekalle ne vaatteet, mitä tulee? Mitä me lähdetään? Me mennään nyt linnaan. Mitä? Me mennään linnaan. Miksi? Sä oot joskus ollut siellä. Onko sukko ollut siellä? Oliko sukko sinne? Oli. Mitä oli vauva? No, mä menin linnaan. Joka on ollut yhden rikkaan miehen metsästysmaja. Ja sitten siitä tehtiin semmoinen opisto, missä opetettiin kommunismia. Ja sitten teki työläiset kävi ja muut sen. Ja nyt se on taas tämmöinen. Se ihmiset käy kurssilla ja viettämässä. Ylösäni tulee väittämään vahvin. Se on järvi. Sinä ja Ukko, niin te saatte olla aikuisten kanssa siellä videoluokassa, ja te ette saa häiritä. Vaan teidän pitää olla siellä. Taikka sitten te voitte leikkiä kaksisten tuolla ulkona. Tiedätkö missä ne on? Okei. Vai metsä sinne vokkissa? Voisi olla vaan tässä.
Ei, näitä kengänä ovat kiinni. Mitä? Missä se vokkes on? Sä tiedät, se on tästä ihan näin. Sitten. Ai niin, joo, kyllä. Niin, sä et tarvii kynää, kun sulla on tietokone. Sä et tarvii kynää, kun sä teet tietokoneella. Oh. Onko tämä vuoden ensimmäinen kokous? Mulla on tälle päivälle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15. To do-ta vai? Niin. 15 to do-ta. Joo, ihan hirveetä. No, mutta ei sä vaan rupeat sitä perkaamaan. Ei kannata tänään perkaamaan. Nyt toi kaappi. Koska se nyt on 12 tuntia, ei missään tapauksessa. Mun mielestä se kannattaa ostaa. Mä oon yöllä miettinyt sitä. Ei, mä suostu. Mä en suostu. Se on täysi järjettömyys laittaa sellainen raha. Se on jo kerran hajotettu. Ei, mä nyt katsotaan. Siis mulle kelpaa Ikea. Ja nyt jos päädytään tohon, niin sitten ainoastaan niin kuin mahdollisimman simppelit. Tohon seinään ja tohon seinään. Joo. Ei eteiseen. Ei eteiseen. Joo, mä oon samaa mieltä. Ja silloin, niin kun... Mä veikkaan, että se vähintään puolittuisi. Ei, mä en tarvii mitään laatikostoja. Eli se olisi ainoastaan se rakenne, niin kun nää lokerot ja sitten levy. Ei mitään muuta. Sehän on olennaista, että se... Me saadaan niin kuin mahdollisimman paljon säilytystilaa niin kuin ja siistin näköinen huone. Niin. Kyllä se jotain maksaakin, että me saadaan tuolta tonne. Siis kyllä se musta vaan on niin. Ei me mistään saada halvemmalla. Niin kuin. Tietenkin saadaan halvemmalla. Mutta siis ei se sellaista järkevää, joka olisi niin kuin, siis joka niin kuin jotenkin olisi parempi, tilavampi kuin se, mikä just hajotettiin. No, ei noin voi sanoa, että ei saa. No, sä saat hoitaa sen sitten. Mä voin Pyryn kanssa neuvotella. Mä haluan vähän selvitellä tuota asiaa. Koska mittatilauskaappeja ei saa muualta. En mä uskon jo. Ja siis sen takia, siihen mä väitän, että jos ne ei ole mittatilauskaappeja, niin sitten ne vetää siis niin paljon, ihan saman kuin se, minkä sä hajotit. Se olisi pitänyt miettiä silloin.